No niin, hyvää huomenta ja tervetuloa Develoren ja rakettitieteen ensimmäiseen yhteiseen webinaariin. Ja tänään meillä on aiheena ketterä ohjelmistokehitys ja me ollaan saatu tänne asiantuntijavieraaksi Pauli Hirvonen G4Sl:ltä. Käydään tähän alkuun, odotellaan vielä jonkun verran saapujia, niin samassa käydään vähän tätä periaatetta läpi, miten tänään toimitaan. Eli alkuun isännät esittelee, eli täällä on tosiaan Pauli Hirvonen vieraana ja sitten rakettitieteeltä on Heikki Lummaa ja Develorelta sitten Mika Berglund, niin pojat saa esitellä itsensä, mutta sitä ennen mä voisin käydä, mun nimi on Tomi Grönfeldt, toimin moderaattorina tässä nyt tänään webinaarissa, eli kysymyksiä voi lähettää kirjoittamalla sinne kysymyskenttään tai sitten laittamalla Twitteriin kysymyksiä joko hashtagillä IT-webinaarikysymys tai Develore Oy. Heikki Lummallekin voi lähettää kysymyksiä H-Lummaa liittyen aiheeseen. Ja me käsitellään niitä sitten lennossa. Aina kun tulee olennainen kysymys, niin ruvetaan käsittelemään sitä heti tässä. Mennään suoraan asiaan. Laitetaanko esittelykierros päälle? Yes. Hyvä. Niin, tässä olikin jo, tuli esille tämän päivän agenda ja mennään sitten tälle sivulle. Pauli, ole hyvä. Joo, huomenta. Pauli Hirvonen nimi ja G4Sl:ltä tulen ja teknologia- ja tietohallintojohtaja tittelillä. Toiminut G4Sl:llä vuodesta 2008 asti ja tosiaan niin reilu 20 vuotta tehnyt IT:n parissa töitä. Tiivistettynä siinä. Hyvä. Jos mennään tuossa järjestyksessä, niin seuraavana sitten minä vuorossa, eli nimi on Mika Berglund. Mä perustin Develore Oyn vuonna 2007 ja siitä asti olen täällä sitten toiminut arkkitehtisuunnittelun, teknologiakonsultoinnin ja vastaavalaisten parissa ja sitten myös niiden suunnitelmien toteutuksessa. Heikki Lummaa, rakettitieteosta, terve. Heikki Lummaa, rakettitieteosta, terve. Olen noin 10 vuotta urastani toiminut erilaisten IT-järjestelmien ja IT-kehityksen parissa ja erilaisten asiantuntijapalveluiden ja innoissani olla keskustelemassa täällä teidän kanssa. Kiitoksia. Ja mennään eteenpäin. Niin muutama sana G4S:stä. Mä voin Pauli tässä toimia sun kalvomasterina, niin vinkkaa mulle, kun mennään eteenpäin kalvoissa. Joo, kiitos. Eli muutama taustatietokalvo, mistä puhutaan. Eli tosiaan niin G4S on kansainvälinen turvallisuusalan palveluyritys. Toimitaan yli 120 maassa 6 eri mantereessa ja työntekijöitä pauttiaralla 620 000 henkilöä, tuo määrä vaihtelee, voisiko sanoa kvartaaleittain aika merkittävästikin, kun jatkuvasti yrityksiä ostetaan ja myydään. Ja maailman toiseksi suurin yksityinen työnantaja, käsittääkseni Walmart on isoin ja hyvänä kakkosena tullaan. Ja palvellaan asiakkaita tietysti koko meidän kansainvälisen organisaation voimiin ja hyödynnetään asiantuntemusta ja kokemusta joka puolelta. Ja meidän pääkonttori on Lontoossa, jossa ollaan myös listattuna pörssissä, ja sitten taas Eurooppa-organisaatio, mihin Suomikin kuuluu, niin pääkonttori on Amsterdamissa. 2013 liikevaihto näköjään on tässä kalvossa mukana, niin 7,4 miljardia puntaa, ja viime vuonna oli jonkun verran enemmän, vajaa 8 kuitenkin. Seuraava kalvo. No ehkä tuossa maailmankartasta vielä sen verran, että niin tuossa taustalla kun näkyy, niin eli noi valkoiset läntit, jos näin voi sanoa, niin ne on ne maat, missä me ei toimita, eli noissa tummemmissa alueissa ollaan mukana. Et G4S Euroopasta, jos katsoo, niin muun muassa
Saksa, Ranska, Espanja isona maina vielä puuttuu sieltä meidän palvelurepusta, jos näin sanotaan. Tilaa on kasvaa vielä. Vielä mahtuu. Ei Walmart jääkö toiseksi. Toivotaan. Joo, G4S Suomi tietysti ollaan suhteutettuna niin kuin G4S tai Suomen markkinakoko muutenkin, että merkittävästi pienempi kuin nämä meidän globaalit luvut. Mutta niin, toimitaan 16 paikkakunnalla ja palvellaan valtakunnallisesti maanlaajuisesti. Meillä on noin 2000 turvallisuusalan ammattilaista töissä ja ISO 9001 laatujärjestelmää noudatetaan myös meidän palveluiden tuottamisessa. Seuraava kalvo. Lyhyesti meidän palveluista saatte ymmärrystä, että mitä me oikein tehdään. Eli perinteisiä vartiointipalveluita, turvatekniikkaa, eli myydään erinäköisiä järjestelmiä, kameravalvontaa, kulunvalvontaa ja sen sellaista asiakkaiden kiinteistöihin ja kohteisiin. Valvontapalveluita, eli käytännössä teknisesti valvotaan asiakkaiden kohteita esimerkiksi kameroiden kautta ja sitten ne erinäköisillä tietoteknisillä järjestelmillä tuotetaan ne hälytykset ja valvontakohdedatat meidän palvelukeskukseen, missä sitten henkilöt, palvelukeskustyöntekijät näitä ruutuja monitoroi ja toimii sitten sen mukaan. Aulapalvelu on hyvin selkeä, eli niin erinäköisissä yrityshotelleissa ja yrityksissä niin tarjotaan aulapalveluita, missä vaaditaan myös turvallisuusosaamista. Sitten ehkä erikoisuutena on tämä meidän rahahuoltoliiketoiminta, eli Suomessa niin vastataan merkittävästä osasta Suomen käteisen rahan hoitamisesta niin sanotusti, ja tämä jakaantuu kahteen osaan, eli tehdään arvokuljetusta, tuodaan ja viedään rahaa asiakkaille pankkeihin, pankkiautomaatteihin, ja sitten rahan käsittely meillä on laskentakeskuksia, jossa lasketaan rahat ja muutetaan ne biteiksi ja bitteen ne tilitetään sitten asiakkaiden tileille pankkeihin. Järjestyksen valvonta, koulutusta ja konsultointia myös turvallisuuteen liittyen. Seuraava kalvo. Näin. Lyhyesti, mitä tämä IT-mielestä tarkoittaa G4S Suomessa. Eli ollaan hyvinkin tietointensiivinen toimiala. Tehdään tietysti 24/7 liiketoimintaa ja liiketoimintajärjestelmät, IT yleisesti on niin hyvin kriittisessä roolissa meidän liiketoiminnassa. Käytännössä voisi sanoa, että jokainen työntekijä meillä niin jotain tietojärjestelmää tai laitetta käyttää työssään. Ja toki sitten niin digitalisaatio ja muun myötä niin nämä voisiko sanoa customer facing sovellukset ja liittymät ja rajapinnat niin kasvaa koko ajan. Vaatimukset sillä puolella lisääntyy. Liiketoimintajärjestelmiä meillä on reilu 50, joitakin voidaan sanoa sovelluksiksi ja joitakin järjestelmäksi, mutta niin tuommoinen määrä niitä on meillä hoidossa. Historiahavinnoista johtuen niin plus 20 niistä ollaan kehitetty itse, eli meillä on pari sovelluskehittäjää itselläkin ja sitten taas voisiko sanoa merkittävimmät operatiiviset järjestelmät, niin, eli reilu 10 on räätälöity kumppaneiden kautta. Ja sitten on tietysti perinteiset hallinnon järjestelmät, myynnin järjestelmät ja sen sellaiset, niin pääsääntöisesti kaupallisia tuotteita ja palveluita pilvestä tai omasta salista, mitä sitten myös on tietysti puukotettu meidän omiin tarpeisiin. Oma IT-organisaatio tällä hetkellä hyvin kevyt. Meitä on vaan 4 henkilöä. Vielä 3 vuotta sitten meitä oli 10. Ollaan tässä tiivistetty toimintaa aika lailla. Mutta kuitenkin ollaan pystytty vielä pitämään niin tarvittava osaaminen oikeastaan koko IT-paletista, infrasta, sovelluskehitykseen ja projektihallintaan. Joo, eli sitten sovelluskehityksestä, niin tehdäänpä me itse tai kumppanin kanssa, niin kyllä me pääosin nykyään tehdään ketterästi. Iteroiden ollaan kouluttauduttu Scrumin maailmaan jonkun verran. Itse en ole tosi niitä koulutuksia käynyt, mutta niin jollain tasolla ymmärrän asiasta
Eli ehkä voisi sanoa, että scrummataan silleen soveltaen. Ja tietysti sitten painolastina voisi sanoa, että meillä on paljon erinäköisiä legacy-järjestelmiä ja legacy-arkkitehtuuria myös, mitkä on aikoinaan tehty vuosien saatossa jopa 10 plus vuotta sitten, niin vanhemmilla vesiputousmalleilla, niin ne vähän aina välillä hankaloittaa nykyistä ketterää kehittämistä. Liiketoiminta eli palvelubisnes, se muuttuu jatkuvasti. Eli mehän tietysti tehdään hyvin vakioituja standardeita palveluita, mutta asiakkaat tuppaa vaatimaan niin meiltä semmoisia palveluita, mitkä taas tukee heidän liiketoimintaa, ja ne vaatimukset muuttuu jatkuvasti. Ja se tietysti vaikuttaa suoraan myös meidän liiketoiminnan kehitykseen ja tietojärjestelmien kehitykseen, että pakko meidän on niin kuin adaptoitua asiakasrajapintaa. Muuten ollaan ulkona bisneksestä. Ja tämä tietysti asettaa haasteita määrittelyprosessille ja yleensä järjestelmien kehittämiselle. Kun voisi sanoa, että operatiivisessa prosessissa muutos on pysyvää ja aika tiiviilläkin syklillä muutoksia pyydetään ja vaaditaan, niin ketteryyttä vaaditaan. Yksi haaste meillä tietysti on, kun tässä markkina- ja taloustilanteessa ollaan, niin voisiko sanoa meidän parhaat määrittelijät on tietysti ne, ketkä sitä työtä tekee, eli liiketoiminnan ihmiset, niin heidän pääbisnes on tietysti palvella asiakkaita ja heidän ajankäyttö kehitykseen ja sitten IT-porukan, voisiko sanoa, tukemiseen myös niin on hyvin rajallista. Niin kyllä se hyvin pitkälle nykyään menee, että IT ja kumppani sitten yhdessä, voisiko sanoa, iteroidaan, ehdottelee ja demoillaan ja pokkailee erilaisia vaihtoehtoja tuonne liiketoiminnan suuntaan ja sitä kautta meidän rooli taas kasvaa siinä, että ei voida odottaa valmiita speksejä tuotannolta niin sanotusti, että meidänkin pitää tuntea tuotantoa ja osata myös ehdottaa, että mitä siellä pitäisi tehdä. Ja tietysti yksi iso rooli on, että kun tehdään kehitystä niin hyvin kustannustehokkaasti näinä päivinä, niin ketterä kehitys antaa siihen vähän paremmat mahdollisuudet, ehkä tämmöinen perinteinen vesiputousmalli. Siinä oikeastaan tiivistettynä G4 Suomi meidän tilanne, niin voidaan mennä itse asiaan. Tässä oli vielä sun viimeinen kalvo. Tässä oli vielä sun viimeinen kalvo tästä. Kuulun tällaiseen CIO-foorumiin, missä meillä aina käy vierailevia tähtiä ja joitain, olikohan keväällä, niin Viltrain Oystä Martti Kouhi kävi meitä konsultoimassa, että minkälaista on hyvä vaatimusmäärittely ja sain Martilta luvan käyttää tätä hänen hienoa kalvoa ja mun mielestä tämä kuvaa hyvin, että miten yksityiskohtainen vaatimusmäärittelyn tulisi olla, että tätä voi niinku ajatella, että tässä on tämmöinen keinu tuossa kolmion päällä ja toisessa päässä keinua ylätason vaatimusmäärittely, että voisiko ajatella sitä, että se on enemmän ehkä sitä ketterää kehittymistä ja kehittämistä ja scrummaamista ja sitten tuolla oikeassa reunassa on yksityiskohtainen vaatimusmäärittely, eli enemmän sitä perinteistä vesiputosmallia. Ja sitten taas alhaalla kun katsotaan, niin siellä on luottamus ja siinä ehkä nyt tietysti lähinnä on niin liiketoiminnan ja IT-välinen luottamus ja myös liiketoiminnan tai IT:n ja kumppanin, IT-toimittajan välinen luottamus. Mitä parempi luottamus ja mitä paremmin ymmärretään toisiamme ja puhutaan samaa kieltä, niin sen enemmän ylätasolla nuo määrittelyt minun mielestä pystyy olemaan ja ei tarvitse kirjoittaa niin auki paperille ja dokumentteihin kaikkia. Ja sitten taas toisinpäin, jos ollaan uusia kumppaneita ja ei vielä tunneta toisia ja ehkä se luottamuskin on vielä ansaittava, niin sitten on se melkein toi perinteinen vesiputosmalli se ainoa mahdollisuus, että lähes jokainen sana, mitä palaverissa sanotaan, niin pitää paperille kirjoittaa, niin voidaan niihin sitten tarvittaessa palata. Tämmöisiä kokemuksia näistä. Hyvä. Kiitos alustuksesta, Pauli. Tässä niin kuin kohtaa voidaan sitten siirtyä keskustelemaan aiheesta. Jos sä Heikki ensin vaikka pikkasen kertoisit, mitä ketterä kehitys sun mielestä on. Tavallaan aloittaa sillä, että mikä se on se perinteinen ymmärrys ja
ketterästä kehityksestä, niin varmaan niin konkretisoituu siinä tekemisessä siihen, että jatkuvaan priorisointiin ja vaikka viikoittain yhdessä mietitään sitä, että mitä me tehdään seuraavaksi ja sitä mukaan niin kun managerataan, mitä on backlogissa tehtävänä ja mikä on niin sen viikon homma. Ja parhaimmillaan tietysti viikon lopussa seuraavassa palaverissa niin sitten käydään läpi ne tuotokset ja jopa optimillaan testattuina ja niin jopa tuotantokelpoista sen viikon jälkeen ja sitten taas tehdään plääni seuraavalle viikolle. Että oikeastaan semmoista jatkuvaa priorisointia ja siinähän sitten syntyy niin kuin sen priorisoinnin mukana. Tietysti painopisteet muuttuu, kun nähdään sitä valmista tuotosta ja toisaalta taas sitten syntyy sitä pidempää listaa sinne perään, jotka jää niin kuin myöhemmäksi ja myöhemmäksi. Se on varmaan, mä näkisin, että se on se niin kuin perinteinen ketterän kehityksen niin kuin ydin ihan sen niin kuin tekemisen näkökulmasta. No niin, Kyllä sä kuulut. Joo, näköjään Paulilla oli pieni mikrofoni ongelma siinä. No, mutta jatketaan vaan. Joo, siis mä itse niin ketterä kehitys on ehkä vähän kulunutkin termi nykyään jo. Ja mieluummin ehkä puhuisinkin jo kestävästä kehityksestä. Siihen oikeastaan ketterään kehitykseen mun mielestä pyritäänkin, että saadaan tuotettua jotain kestävää ja joka ei ole niin kuin IT-järjestelmien näkökulmasta kertakäyttöstä. Niin kuin joka vuosi tehdään jotain kokonaan uudestaan, vaan saadaan aikaiseksi jotain semmoista, joka olisi pysyvämpää. Ja sehän tietysti tulee sillä tavalla, että kokeillaan jotain pieniä asioita, tehdään niitä, katsotaan sitten, miten se lähtee lentoon, ja jos ei, niin ei ole paljon rahaa mennyt hukkaan sen tuottamiseen. Mutta tietysti mahdollisuus on, että se lähtee lentoon, ja sitten sitä voi siitä lähteä kehittämään. Se on ehkä vähän tavallaan niin kuin fine dining -tyyppistä, otetaan pieniä makupaloja mieluummin, kun tilataan etukäteen koko annos alkupaloinen ja jälkiruokin, ja sitten ei tykätäkään siitä. Niin. Ja parhaimmillaan sitä kokeilua niin kuin tehdään nyt se loppuasiakkaiden kanssa, että heidän kanssa testataan, että onko siinä imua. Tietysti ihan aina se ei ole mahdollista, mutta optimillaan näin ja nähdään tavallaan, että kantaako se koko idea siinä. Miten Pauli näet ketterän kehityksen niin kuin haitat ja hyvät puolet, että miten sä näet sen, että missä tilanteissa ja milloin se on niin kuin parhaimmillaan ja missä tilanteissa ehkä siinä on jotain huonoja puolia, mitä pitäisi sitten niin kuin osata ainakin hallita? Joo, no niin me ollaan tehty siis varmaan molemmilla malleilla ja ketterällä ja perinteisellä ja varmaan vähän niiden välimaastostakin, että niin kuin, mitä mä nyt ymmärrän ja ehkä ensimmäiset meidän Agile-projektit tehtiin nykyfirmassa, niin varmaan 5-6 vuotta sitten aloitettiin. Ja kyllähän se niin kuin lähtökohta varmaan oli se, että se Agile tai ketterä kehitys niin pyrki niin kuin paikkaamaan tämän vesiputousmallin, niin kuin, koska se on niitä huonoja puolia. Eli sitä joustamattomuutta ja jäykkyyttä ja sen sellaista, niin kyllä ne hyvät puolet on nimenomaan siinä, että se mahdollistaa sen niin kuin jatkuvan kehittämisen, kestävän kehityksen, niin kuin Mikakin sanoi, että asiakkaan ei tarvitse heti, sanotaanko jos on vuoden projekti, niin projektin ensimmäisen kuukauden aikana osata määritellä kaikkea, että mitä sitten vuoden päästä tulee tuutista pihalle, että kyllähän se näin on, että siinä niin kuin ketterä kehitysprojektin aikana niin pystytään koko ajan opitaan lisää ja ideoita tulee lisää ja sitä mukaan kun nähdään valmista sovellusta ja koodia ja dokumentaatio, niin koko ajan niin kuin se innovaatio, brainstormausprosessi pyörii, että harvoin, ainakaan niissä projekteissa, missä mä oon ollut, niin on osattu heti niin kuin siitä ensimmäisestä päivästä täsmälleen speksata kaikkea. Että kyllä, toki yleensä aina niin kuin se jonkinlainen ongelma ja se lähtötilanne, mitä lähdetään ratkomaan, ja siihen on ehkä toivon mukaan visiokin olemassa, mutta niin aina ei välttämättä ole sitä visioakaan, että tiedetään vaan se ongelma ja sitten aletaan niin kuin
lyödään viisaat päät yhteen toimittajien kanssa ja aletaan miettiä, että miten se voisi tehdä. Niin. Et siihen ehkä se mun mielestä parhaiten vastaa toi ketterä kehitys. Joo. Sen verran sanoisin vielä tässä, että siellä yleisö, niin kysykää toki jatkuvasti kysymyksiä, että ei ole tarkoitus, että me tässä ihan vain itseksemme juttelemme, että toivottavasti kysytte koko ajan ja pyritään vastaamaan niihin sitten joko heti tai sitten sopivassa välissä, että meillä on tässä Tomi, joka seuraa kysymyksiä ja kerää niitä ja otetaan niitä sitten mukaan. Ehkä kysyisin tähän pienen jatkokysymyksen vielä siitä, että mikä on ollut tavallaan sellainen niin kuin pienin, lyhyin määrittely, millä olette uskaltanut lähteä liikkeelle kehittämään, että mikä on niin kuin pienin alkupiste? No joo, siis niin, kyllä varmaan jotain semmoisia tiettyyn spesifiseen prosessiin suunniteltuja järjestelmiä, niin on voisiko sanoa, että jopa niin kuin 1 tai 2 päivän workshopin jälkeen niin pystytty kuvaamaan se lähtötilanne ja se visio ja mitä me halutaan niin toimittajalle siinä määrin, että toimittaja on saanut siitä niin sanotusti kopin ja pystynyt lähteä ensimmäistä pokkia rakentaa. Et kyllä se niin kuin jopa päivässä 2 niin päästään jo syöttämään koodaajille niin backlogia hommia. Tuossa tulit just tähän vähän niin kuin toimintaan ja miten tehdään, niin tuossa meillä oli yksi kysymyskin tullut, että miten toimintaa pitäisi muuttaa, jotta päästään tähän ketterän kehityksen hyötyihin kiinni. Ja miten se teillä on mennyt tämä homma siitä vesiputousmallista näihin ketteriin toimintatapoihin? No en tiedä, onko me ehkä hirveästi osattu toimintaa siihen muuttaa, mutta ehkä ne on taas ne vanhat historiassa tehdyt projektit vanhemmilla malleilla, niin ehkä niistä on opittu ja lähinnä, että niin, mitä siellä on mennyt mönkään ja missä ollaan epäonnistuttu, että niitä kun on yritetty välttää ja minimoida riskejä, niin kyllä se niin kuin sitä kautta varmaan on tullut vähän niin kuin pakon sanelemana, että ei ole välttämättä niin kuin vesiputousmallissa just hyvin tyypillistä on, että määritellään pitkään ja hartaasti ja sitten odotetaan valmista ja tavallaan rysäytetään kaikki kerralla. Ja se myös tarkoittaa tietysti niin kuin kustannusmielessä, että niin toimittaja laskuttaa tehdystä työstä, vaikka välttämättä asiakas ei ole vielä mitään nähnytkään, että mennään vähän niin kuin huppusilmillä, että on huomattavasti riskittömämpi vaihtoehto sinällään, kun nähdään koko ajan, mitä saadaan aikaiseksi, ja tavallaan asiakkailla hyvin usein tietysti riippuu, mitä on sovittu, mutta niin on mahdollisuus myös viheltää pilliin ja peli poikki, jos näyttää, että ollaankin menossa aivan väärään suuntaan. Eli tuossa tavallaan niin se toimintatapan muutos ehkä on se, että niin määrittelyä tehdään pienemmässä niin mittakaavassa, pienemmissä rysäyksissä ja sitten taas toisaalta niin hyväksytään se, että kun toimittaja antaa jotain näytille, niin se ei ole vielä tuotantovalmis siinä vaiheessa, mutta se antaa sen näytille siksi, että ostaja taas ymmärtää tai näkee paremmin siitä, että mitä on tulossa ja osaa siitä ehkä sitten viheltää pilliin tai niin kuin opastaa toiseen suuntaan tai jotain vastaavaa. Kyllä juuri, ja sitten ainakin meidän kokemuksen mukaan niin hyvin usein näissä sitten, kun esitellään mitä on tähän asti saatu aikaan, niin siinä tulee todella paljon aina niitä ideoita ja lamput syttyy meidän tuotantoihmisille ja tietysti IT:ssä myös, että että tämä ei ole hyvä juttu, että tähän voidaankin tehdä paljon tehokkaammin jotain toista featurea tai toimintoa käyttämällä, niin Joo. Kyllä se niinku. Tuossa oli yksi kysymys, vähän jatkokysymys tuohon noin, niin se, että kun toimintatapa on vähän muutettu teilläkin, niin ei varmaan ole mitään niin paljon hyvää, että jos jotain haittaakin, niin onko teillä jotain haittaa siitä koitunut, että te olette alkanut tekemään enemmän asioita tällä tavalla? Haittaa. No ehkä siis niin. En tiedä onko se haitta, mutta niin toki se sitten vaatii myös niin kuin IT-johdolta ja sitten liiketoimintajohdolta
myös sitä äärimmäistä luottamusta, että yritysjohto pystyy luottamaan IT-hen, että niin ne on antanut kasan rahaa toimittaa joku niin kuin ongelmanratkaisu johonkin bisneshaasteeseen, mutta ei ole kuitenkaan mitään speksiä edes olemassa, että miten tätä haastetta lähdetään niin kuin ratkomaan, että kyllähän se vaatii sitten taas sille kirstunvartijalta aika paljon luottamusta, että niin kyllä sieltä jotain putkesta pihalle sitten aikanaan tulee, että se voi olla ehkä osittain haitta, mutta myös toisaalta hyväkin puoli. Että. No, tuli tuosta kirstunvartijasta puhe, niin onko teillä kirstunvartija sitten ollut myös mukana näissä projekteissa enemmän? No vähän riippuu tietysti projektista, mutta niin, kyllä toki aina yritetään niin totta kai liiketoiminnan johtoa ja toimitusjohtaja ja talousjohtaja myöten ottaa ohjausryhmiin, jos näin tarvii, mutta se taas aina riippuu, että mitä ollaan tekemässä. Että jos ollaan tekemässä johonkin tiettyyn prosessiin jotain spesifistä ohjelmistoa tai järjestelmää, niin aika harvoin sitten kuitenkin valitettavasti ehkä toimitusjohtajatasolla ihan ollaan niin syvällä siellä prosessissa, että näkisitkö, että se olisi hyödyllistä, jos nekin jollain tavalla osallistuu? Ei tietysti varmaan siihen päivittäiseen työskentelyyn, mutta jollain tavalla olisi. Ilman muuta, ja totta kai sitten taas niin kuin he voisivat myös osallistua voimakkaammin siihen innovointiin ja visioitiin, koska totta kai niin heillähän pitäisi olla myös se kokonaisnäkemys, että tulevaisuudesta ja koko firman visiosta, että minkälaisia palveluita meillä pitäisi olla asiakkaille. Juuri näin. Niin, siinä tavallaan, että jos kirstunvartija ja tavallaan sen vähintään se niin kuin bisnesomistaja sille tehtävälle sovellukselle niin on mukana, niin hekin näkee tavallaan sitä iteratiivista prosessia ja miten se muokkaantuu ja mitä päätöksiä siinä tehdään. Että yksi asia, mitä mä oon itse miettimään välillä, että miten tavallaan tasapainotella sen kanssa, kun tehdään ketterästi ja miten sitten taas asiakas, eli te, niin pystytte tavallaan budjetoimaan ja miettimään sitä etukäteen, että minkä kokonaan tästä tulee, kun mennään niin äärimmäisen ketterästi. Onko sulla siitä hyviä vinkkejä? No kyllä toki tietysti siinä, voisiko sanoa tarjouskilpailutusvaiheessa, että kun meillä on se jonkinlainen ymmärrys ja visio, että mitä ollaan tekemässä ja keskustellaan toimittajakandidaattien kanssa ja näin, niin totta kai se tarjouskilpailutus, niin sehän on jo osa sitä määrittelyvaihetta. Että kyllä siinä niin kuin jonkin tasoiseen hehtaaritason budjettiin täytyy pystyä pääsemään ja toki tietysti itsekin pyrin aina noissa sopimuksissa mieluummin ehkä tekee semmoisia kiinteähintaisia, että meillä on etukäteen ilmoitettu toimittajalle budjetti, että tämän verran meillä nyt tässä on rahaa, toki ollaan sovittu tuntihinnat ja muut veloituspykälät jo etukäteen, ennen kuin tämä budjetti ehkä paljastetaan, mutta niin, että siinä se on myös tavallaan se ajallinen deadline, että tiedetään, että tämän verran meillä on rahaa, näin kauan sillä me saadaan ostettua työtä ja siinä ajassa meidän pitää olla pystytty päättämään, että mitkä on ne tärkeimmät toiminnallisuudet, mitkä pitää saada aikaiseksi. Ja sitten taas mennään ehkä siihen kestävään kehitykseen, mitä Mika puhuu, niin sitten ne vähemmän tärkeät asiat tulee sitten ylläpitovaiheessa ja jatkokehityksessä. No niin, täältä on ensimmäinen kysymys tullut ihan tää chatinkin kautta, se on mahtavaa, eli kiitos Matias. Matias Tuomivaara laittoi tuossa, että miten Agile-projekteissa vältetään teknologinen velka ja tarkentaa vielä, että miten huolehditaan siitä, että nopeasti valmista tuottamalla ei oikaista arkkitehtuurin tai kestävyyden suhteen. Tämä on mielenkiintoinen. Otatko sä Pauli sen? Joo, hyvä kysymys. Et toki tietysti niin tässä kohtaa taas, kun itse en ole niin kuin ihan sillä kooditasolla ymmärrän näistä asioista, no jonkun verran pystyn sitäkin lukemaan, mutta en osaa koodata mitään, mutta niin, tämä nyt ehkä perustuu nimenomaan taas sit siihen luottamukseen, että että pitää pystyä ja osata valita ja sitten luottaa sellaisen toimittajan, kuka tavallaan hoitaa sitten sen oman tonttinsa ja roolinsa. Että kyllähän siellä niin kuin mun mielestä niin toimittajan asiantuntijavelvollisuus on, että niin he hallitsee sitten sen arkkitehtuurin ja sen teknisen puolen ja mitä konepeli alapuolella on, että ei, ja myös osallistuu siihen määrittelyyn sitä kautta, että niin pitää rohkeasti pystyä sanomaan, että
Että jos asiakas toivoo jotain, mikä voi aiheuttaa teknisiä haasteita, niin sitten taas toimittajan pystyy sanomaan, että sori, hyvä idea, mutta niin, nyt mennään metsään teknisesti. No, tuo on mun mielestä myös erittäin mielenkiintoinen kysymys ja varmasti niin tulee ehkä ongelmaksikin asti joissakin tapauksissa, jos ei huomioida. Mun mielestä kun tehdään tämmöisiä niin kuin tietynlaisia prototyyppejä, millä kokeillaan, että olisiko tämä potentiaalinen killerisovellus meidän yrityksessä tai lähteekö tämä lentoon, niin siinä mun mielestä tietyllä tavalla on vielä sallittua tehdä vähän oikopolkuja, koska sen päätarkoitus on ehkä saada se käyttäjille asti tietyssä muodossaan kokeiltavaksi, että lähteekö tämä lentoon. Mutta sen jälkeen pitää sitten, jos se lähtee lentoon, niin sitten pitää huomioida tietysti myös nämä muut asiat, jotta se tehdään mahdollisimman hyvin ja oikeaoppisesti ja tietoturvallisesti ja suorituskyvyllisesti ja kaikkia tämmöisiä asioita. Se arkkitehtuurin enforsaaminen siinä ihan ensimmäisessä vaiheessa ei mun mielestä ole se ihan siinä niin kuin keskeisessä fokuksessa, vaan siinä oikeastaan on se toiminnallisuus ja muut asiat, mitkä on etusijalla. Mutta kun siitä siirretään sitten tuotantokelpoiseksi, niin nämä asiat totta kai pitää sitten huomioida. Vai mitä mieltä sä oot, Heikki? Joo, juuri näin, ja kyllähän niin kuin ihan minimissä se kokeileminen. Näin, ja kyllähän niin kuin ihan minimissä se kokeileminen voi olla niin kuin jotain todella yksinkertaista, että ehkä niin kuin yli yksinkertaista, ja se voi olla joku yksi webisivu, jolla kerätään niin kuin kiinnostuneita, että haluatteko tätä palvelua ja muuta, ja sitten katsotaan, että lähteekö se siitä, että eihän se niin kuin ihan kokeilun minimissä ei tarvitse olla mitenkään teknistä. Mutta kyllä mä näkisin, että kestävässä kehityksessä niin kuin tavallaan kumppanillakin on iso rooli siinä, että niin teknologian valinnat mietitään yhdessä sen asiakkaan kanssa ja ne on asiakkaan edun mukaisia, että toki sillä voi rakentaa toimittajana erinäköistä lukitusta siihen asiakkaaseen tekemällä niin kuin toimittajan kannalta parhaita teknologian valintoja, mutta kyllä se loppujen lopuksi on aika lyhyt tie, että joku päivä se sitten pamahtaa. Niin kuin se mun mielestä kestävä kehitys on myös sitä, että siinä kumppanuuteen kuuluu se, että yhdessä mietitään ne teknologiat ja ne on niin kuin asiakkaan kannalta parhaita. Ja toki teknologiat kehittyy ja muut ajan mukana ja sitten ollaan yhdessä aina edetään siinä. Joo, ja tosiaan en itse ole mikään koodaustaustainen henkilö, mutta niin voisin kuvitella, että tämä ketterä kehittäminen niin vaatii taas kehittäjiltä paljon enemmän osaamista ja ymmärrystä ja ehkä kokemustakin, että jos miettii jotain vesiputosmallia, niin siellä aika usein on eri ihmiset siinä määrittelyvaiheessa ja sitten siellä on erikseen arkkitehti ja sitten siellä on, voisiko sanoa, koodaajat, mitkä sitten ne varsinaisen raaka koodaustyön tekee, että se tavallaan se pallo siirtyy aina ihmiseltä toiselle, mutta taas ehkä scrummaamisessa ketterässä hommassa, niin hyvin usein se voi olla 1 tai 2 henkilöä, ketkä se tekee sen kaiken. Niin siinä mielessä niin pitää koko ajan tavallaan olla siinä asiakkaan iholla ja vähän melkein lukea ajatuksia, että okei, nyt asiakas määritteli tänään tämmöisen toiminnallisuuden, niin minä nyt arvaisin, että puolen vuoden päässä se haluaa jotain tämän tyyppistä. Eli tavallaan niin kuin pitää osata koodata sellaisia ikään kuin järjestelmiä ja arkkitehtuureita, ettei niin kuin suljeta pois mitään mahdollisuuksia tulevaisuudessa. Just vesiputosmallissahan yleensä käy, mitä itselläkin on kokemuksia, että mitä myöhemmässä vaiheessa niitä muutoksia halutaan, niin sitten aina tulee se vastaus siitä koodausosastolta, että sori, ei voida tehdä johtuen arkkitehtuurista. Ja sehän nyt on se viimeinen, mitä asiakas haluaa kuulla. Tuo on vähän samalla tavalla, että tietoturva on ehkä se, millä voi jopa vähän perustelemattakin torpata kaikki. Kyllä. Sori, tätä ei voi tehdä, koska meillä on tietoturva. Heikki puhuit aikaisemmin siitä teknologian valinnasta ja tehdään toimittajan kannalta hyviä teknologiavalintoja, mutta mun mielestä niin se on hyvinkin tuhon tuomittu tie. Me tuodaan täältä nyt jotain, koska tämä on se, mitä me osataan, koska mun mielestä on erittäin mielenkiintoista opetella uusia asioita päivittäinkin ja koittaa koko ajan etsiä uusia ratkaisuja, mitkä sopisi taas asiakkaan tarpeisiin, asiakkaan ympäristöön ja tämmöisiä. Sen takia mä en välttämättä haluaisi itseäni lukittua minkään tietyn
tietyn alan erikoisasiantuntijaksi, vaan mielellään niin otan selvää koko ajan. Vietän tuntikausia päivittäin, melkein voi sanoa, siihen, että niin katon erilaisia asioita, selvitän ja opin uusia. Voiko olla, että oli liian pitkä lause, tarkoitin nimenomaan sitä, että ne pitää tehdä asiakkaan näkökulmasta, ja se on tuhoon tuomittu tie, jos lähtee toimittaja tekemään oman näkökulmansa perusteella. Että toki mun mielestä toimittajan pitää pystyä haastaa asiakasta ja keskustelemaan niistä, mutta kyllähän ne valinnat pitää tehdä juuri niin, että se on asiakkaalle pitkällä aikavälillä oikea valinta, eikä rakenneta mitään. Et esimerkiksi yksinkertainen esimerkki se on, että käytetäänkö johonkin ratkaisuun yleisesti tunnettua monien koodareiden osaamaa teknologiaa, vai valitaanko joku hyvin harvinainen härveli johonkin. Ja tavallaan sit pitää asiakkaan kanssa punnita ne edut ja hyödyt kummastakin, ja yleensä se on se yleisesti tunnettu, joka on parempi sen takia, että sitä osaa myös muutkin tehdä, jolloin ei sitouduta esimerkiksi tähän yksittäiseen tekijään, joka sattuu olemaan ekspertti jossain harvinaisessa teknologiassa. Eli hyvä, että otit Mika esille, että jos muutkin ymmärsit väärin, että ehdottomasti asiakkaan näkökulmasta. En mä ymmärtänyt väärin, mutta idea oli nimenomaan tuoda ehkä vähän korostaa sitä, että miten niitä valintoja pitää tehdä, koska nyt tässä kuitenkin niin kuin asiakkaan hyväksi asioita tehdään, eikä toimittajan. Tosin olisi tietysti hyvä, jos niin kuin toimittajan eduksikin asiat koituisi, mutta ne tulee ehkä sitä kautta, että toimittaja tekee asiakkaan hyväksi asioita, niin se tulee itsestään sen jälkeen. Hyvin tehty työ poikii aina lisää työtä. Juuri näin. Otetaan tuossa, jatketaan samalla aiheella, puretaan näitä meidän kysymyksiä, mitä aikaisemmin ollaan jo saatu, niin tämähän on ehkä vähän silleen niin kuin laaja kysymys, mutta jos koitetaan sitä jotenkin tavalla purkaa, että millainen, Pauli, on sulle unelma IT-projekti? Joo, ainahan sitä voi haaveilla vaikka karkkisadetta, mutta kyllä se tietysti hyvin nämä perinteiset asiat, että aikataulussa pysyminen, budjetissa pysyminen, mielellään jopa molempien alittaminen ja sitten taas ehkä toimittajan suunnalta, niin itse aina toivoo semmoista niin sanottua ylisuorittamista, että eli saatiin enemmän mitä pyydettiin tai osattiin pyytää, niin se on ehkä se tavallaan se bonus ja porkkana sitten taas toimittajaltakin tavallaan myös varmistaa sitä, että päästään siihen kestävään kehitykseen ja todelliseen kumppanuuteen, eli niin sitä kautta jää molemmin puolin varmasti aina hyvä maku siitä projektista ja melko varmasti hommat jatkuu jatkossakin. Kyllä se on ehkä se yksi unelma. Hyvä niin kuin tavallaan ylittää odotukset. Siis. Ei vaan, esimerkiksi määrittelyvaiheessa niin ei vaan istuta pöydässä ja kirjata mitä asiakas puhuu, vaan ollaan aktiivisia ja ehdotetaan perustuen omiin kokemuksiin. Ja suuri osa IT-toimittajista on nähnyt eri liiketoiminta-aloja ja hyvin erilaisia firmoja ja ratkonut samantyyppisiä ongelmia jo monta kertaa, niin totta kai toimittellaan NDAt paikalla ja näin, mutta varmasti aina ei ihan aina tarvitse sitä pyörää keksiä alusta. Voi myös ehdottaa, että tämän asian voisi tehdä toisin tai näin, niin se on ehkä sitä ylitoimittamista tai hyvää palvelua, jos sen näin sanoo. Kyllä mä näkisin just, että se on semmoinen yhteistyö siinä ja jokainen tuo parhaan osaamisensa siihen ja tavallaan toimittajilla voi olla, ne voivat tehdä joku samankaltaisen aikaisemmin tai jopa ihan samanlaista ja totta kai siitä tulee paljon osaamista. Kyllä mä näkisin just, että varmaan siitä just se useiden IT-kehittäjien tittelikonsultti tulee, että se on konsultatiivista keskustelua ja eteenpäin viemistä yhdessä, eikä vaan sitä, että toinen tilaa ja toinen toimittaa. Kyllä. Joo, ja itse ehkä näen noissa kans, jonkun verran ehkä näkynyt se, että niin joillakin toimittajilla voi olla
tapana vähän niin kuin yrittää generoida itselleen lisää niitä tunteja, mutta mun mielestä taas niin kuin toimittajan tehtävä on myös niin kuin yrittää tehdä asiat mahdollisimman tehokkaasti, eikä vaan niin kuin generoida itselleen sitä laskutettavaa työtä, että se on ehkä myös sitä ylitoteuttamista tai toimittamista, että niin. Ja ehkä tuossa vielä korostuu se, että mitä isompi IT-talo, niin sitä enemmän sitä tuntityötä generoidaan, että vaikka tiedettäisiin kyllä, että mä voisin tehdä paljon tehokkaamminkin, niin valitettavasti näin. No niin, taas on yleisökysymys saatu. Erittäin hyvä kysymys itse asiassa Matias Jeltiltä, eli palataan vähän tuohon aiempaan. Hän mainitsee tässä, että Gartner puhuu bimodal IT:stä, jossa moodissa 1 IT ylläpitää Systems of Record-tyyppisiä järjestelmiä. Monesti mennään ITIL ynnä muilla menetelmillä muutosten ja riskien hallintaa, kun taas sitten moodissa 2 luodaan Systems of Innovation-järjestelmiä nopeissa sykleissä ja ketterin menetelmillä. Ja kysymys onkin, että onko hyviä vinkkejä, Pauli, sulla siihen, että miten nämä maailmat saadaan kohtaamaan? Eli tavallaan miten ketterästi tehdään innovatiivista softaa, joka vaatii uusia liittymiä esimerkiksi ihan legacy-ERP:ihin, jota sitten kuitenkin tehdään vielä aika raskasta tämmöisen vesiputousmallilla. Niin otetaanko, Pauli, tämä? Joo, toi on äärimmäisen hyvä kysymys ja varmaan niin kuin kukaan ei tähän osaa täydellisesti vastata, ja minä ainakaan, ja siis nimenomaan näiden haasteiden parissa niin painitaan jatkuvasti ja viimeiset 7 vuotta, että se on niin kuin, samaan aikaan pitää kehittää jotain spesifistä liiketoimintaprosessia ja koko ajan pitää kuitenkin huomioida kokonaisarkkitehtuuria, yritysarkkitehtuuria, firman strategiaa ja mihin ollaan menossa ja liiketoimintaa pitäisi tehostaa ja kustannuksia alentaa, niin se ei ole mikään yksinkertainen, että miten toi niinku tasapainoillaan, että niin. En kyllä mitään semmoista kultaista ohjenuoraa tai tällaista osaa kyllä tuohon sanoa, että varmaan se niinku itsellä tietysti tulee niinku oppimisen ja kokemuksen ja erheidenkin kautta ja kantapään kautta, että valitettavan paljon tietysti joutuu niin kuin ehkä menemään sillä omalla osaamisella ja tunteellakin välillä näissä päätöksissä ja valinnoissa, että en ole ainakaan itse mitään tämmöistä teoriaa tai muuta kirjaa löytänyt, mikä vastaisi tähän kysymykseen. Aika paljon just toimittajien kanssa juttelen näistä just, että jos me tehdään jotain järjestelmää, niin miten me mietitään se kokonaisarkkitehtuuri, että saadaan liittymät ja masterdata-asiat ja tällaiset mietittyä, että mutta esimerkiksi meillä kun on se 50 plus liiketoimintajärjestelmää, jotka on tosiaan ensimmäiset aloitettu kehittää varmaan tuolla vuonna 1995 edelleen tuotannossa olevia, toki tietysti täysin uusiksi koodattuja, niin sitä historian, voisiko sanoa painolastia on niin paljon, että niin se on aika hankalaa. Että toi on kyllä tosi hyvä pointti ja kysymys. Tuostahan mä voisin ehkä ottaa muutaman pointin siitä, että miten me ollaan teidän kanssa, Pauli, toimittu näissä, missä on näitä järjestelmiä, jotka jotkut on, niin kuin sanoit, vuodesta 1995 asti tehty. Niin ehkä yksi semmoinen vinkki, minkä voisi siitä antaa, on se, että pitää tarkasti määritellä se, mikä minkäkin järjestelmän vastuulla on. Ja myös sitten, kun on esimerkiksi eri toimittajia, jotka vastaa näistä eri järjestelmistä, niin sen myötä sitten niin kuin tulee se selkeä erotus siinä, että mitä sen järjestelmän pitää tehdä ja tuottaa, ja kuka siitä järjestelmän kehityksestä vastaa. Sen jälkeen tehdään näiden välille niin kuin kuvaukset, millä tavalla ne välittää tietoa näiden välillä, niin kuin rajapintakuvauksia ja niin kuin perinteiseen malliin ehkä jopa niin kuin web service-rajapintoja, REST-pohjaisia palvelurajapintoja, jotain tämmöistä, mutta niin kuin, se on sinänsä niin kuin se teknologia, millä nämä toteutetaan, on mun mielestä toisarvoinen. Ensisijaisen tärkeä siinä on se, että niin kuin kuvataan se, mitä siinä tiedonsiirrossa pitäisi tulla ja kuka sen tiedon tuottamisesta ja kuluttamisesta vastaa.
Ja sen ei tarvitse olla niin kuin mikään hirveän iso ponnistus edes niin kuin vanhaan legacy-erppiin. Sehän riippuu ihan siitä, että mitä tietoa sinne pitää tuottaa tai mitä tietoa sieltä pitää saada ulos. Mutta ei mekään olla teilläkään niin kuin näitä tämmöisiä rajapintoja. Ne on ollut 2 tunnin palavereita. Sitten on niin kuin molemmat osapuolet ollut yhtä mieltä, sitten jo näin toimitaan. Joo, ja se on sitten taas välillä käy, ehkä just voisi sanoa vähän ehkä tuuri, että joskus 10 vuotta, kun on 10 vuotta sitten tehty joku järjestelmä, niin on osattu miettiä se arkkitehtuuri ja tietokentät ja taulut ja mitä sillä ikinä onkaan, niin avaimet, niin sillä lailla, että niin huomataan sitten 10 vuoden jälkeen, että hei, tähän onkin helppo integroida siihen, tähän ja tuohon, koska löytyy yllättäen samat avaimet, mutta meilläkin on paljon sellaisia järjestelmiä, missä silloin kun niitä on aloitettu kehittämään ja on mietitty tietokantarakenteet ja taulut ja muut, niin integroinneista ei ole silloin vielä edes puhuttu mitään. Elikkä niin sieltä puuttuu näitä ja sitten tietysti, eli meilläkin on paljon järjestelmiä, joissa periaatteessa molemmissa on sama data, sama asiakasdata, mutta avaimet puuttuu ja tieto ei ole täysin eheää. Niin siinäpä onkin ihmettelemistä, että miten se integroidaan sitten vaikka johonkin ERPiin, missä on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että se data on eheää. Ja se on sama asiakas, mutta niin kuin eri järjestelmissä niissä on eri avaimet ja sen takia nämä eri järjestelmien mielestä on eri asioita. Esimerkkinä, että järjestelmässä A on vaikka Katjan kioski Oy ja toisessa järjestelmässä on pelkkä Katjan kioski. Oy puuttuu ja avain puuttuu, niin kyllähän se on just sitä masterdataa hallintaa, niin mistä nyt on toitotettu vuosia, mutta niin se vaatii mun mielestä vaan sitä raakaa käsityötä, että se data pitää saada eheäksi, jotta päästään näihin liittymiin kiinni paremmin. Että se on meillä ehkä se isoin ongelma tällä hetkellä, ja liittyy just tähän kysymykseen. Kyllä ainakin itse olen huomannut, että asiakkaiden kanssa niin yksi niin kuin iso keskustelun kohde, kun lähdetään rakentamaan jotain uutta palvelua, on aina niin kuin APIt ja rajapinnat. Se tuntuu olevan niin kuin ihan itsestäänselvyys, että teet minkä tahansa palvelun, niin se lähtökohta on se, että ne pitää niin kuin rakentaa ja miettiä heti alusta, että ei silleen, että sitten jälkeenpäin ruvetaan miettimään, että hetkinen, että pitäisikö tästä saada mahdollisesti joskus jonnekin muuallekin tietoa, mitä ei vielä tässä alkuvaiheessa ole tiedetty ollenkaan. Ainakin ollaan nähty paljon sitä, että API-osaaminen on niin kuin sellainen, mitä ilman. Se on joo, ja meilläkin tosiaan, niin kun samaa dataa on monissa järjestelmistä, niin se on merkittävä kustannus niin kuin meille se, että me niin sanotusti lapioidaan sitä samaa tietoa eri järjestelmiin eri ihmisten toimesta, niin se on valtavan väärä työaikaa, mikä poltetaan tavallaan hukkaa siihen. Ja näihin panostamalla ja investoimalla IT-hän ja näihin teknologioihin, niin on mahdollisuus saada todella merkittäviä säästöjä meilläkin, ja me edelleen tätä työtä tehdään, että välillä käy tosiaan tuuri, että 2 tunnin istunnon jälkeen asia on selvää pässinlihaa, mutta välillä taas voi olla, että pitää puoli vuotta eheyttää dataa jossain kannassa, jotta se liittymä saadaan toimimaan. Se ehkä liittyy siihen, että niin kuin ne, jotka siihen 2 tunnin palaveriin osallistuu, niin niillä on hyvä toki olla sitten jonkinlaista osaamistakin siitä, mitä puhutaan, että osataan niin kuin suuntautua siihen suuntaan, missä sitten niin kuin, mihin ollaan menossa, tai niin näyttää suuntaa, mihin pitäisi mennä, ja sen jälkeen sitten niin toteutuksen myötä niin tullaan sitten varsinaisiin hyötyihin siinä. Kyllä. Joo, ja tuo on myös ehkä sitä ylitoimittamista, ja nimenomaan tuossa ketterässä kehityksessä, että niiden Scrum-tiimin tai miksi sitä nyt sanotaankaan, niin niiden pitää osata olla sekä niin kuin määrittelijöitä ja arkkitehtejä ja koodaajia ja ylläpitäjiä ja myös sitten niitä liittymäjätkiä, kavereita. Siinä on toimittajalle haastetta. Joo. Tästä päästä hyvä aasinsilta, että miten niin kuin itse haluaisit tavallaan, että mikä on se toimittajan rooli IT-projektissa, että tavallaan, että mihin vedät rajat siinä, että mikä on toimittajan rooli ja sitten mikä on niin kuin loogisesti teidän rooli. Joo, no kyllä mun mielestä se tosiaan, niin jos tehdään jotain liiketoimintajärjestelmää, niin mikä on asiakkaalle kriittinen, niin kyllähän se
pitää olla se luottamus ja kumppanuus siinä, eli mun mielestä siinä pitää olla tasavertaisia. Totta kai sitten, jos ollaan niin kuin pattitilanteessa, niin asiakashan siinä viime kädessä määrää, mutta kyllä se toimittaja niin kuin pitää siinä mielessä olla tasavertainen, että heillä pitää olla oikeus sanoa, että sori asiakas, nyt sä oot ihan väärässä, nyt mennään pusikkoon, ja jopa kieltäytyä tekemässä jotain hölmöä. Mutta toki se pitää osata sitten perustella semmoisella kielellä, että se niin kuin hölmömpikin IT-johtaja, niin kuin minä, niin se ymmärtää. Mutta niin, se on ehkä se, että pitää pystyä olla niin kuin ennakkoluuloton ja haastaa se asiakas, ja myös sitten tuoda niitä ehdotuksia omasta kokemuksestaan, että kyllä varmaan monesti toimittajat on, niin kuin sanoin, niin kun ne on monella eri asiakkailla tehnyt vastaavia ongelmia, niin ne on ehkä ratkonut niitä ongelmia jo monta kertaa, ja asiakas on vasta ratkomassa sitä ensimmäisen kerran. Niin kyllä se. Siinä mielessä yksi näitä haasteita tämmöisessä toiminnassa, kun se, että pitäisi pystyä uskaltaa sanoa vastaan. Ja varsinkin niin kuin suhteen alussa, niin tietysti aina ollavat juu, tehdään, jotta sitten niin kuin saadaan se kauppa siitä ja syntyy semmoinen, että noiltahan se onnistuu tietysti aina. Mutta sitten taas se johtaa sitten siihen, että sitten pitää olla pyytelemässä anteeksi sitten siellä jonkun ajan päästä. Ja näin, että mieluummin ehkä sitten pitäisi jotenkin vaan niin kuin uskaltaa sanoa vastaan, jos tulee semmoisia niin kuin toiveita tai vaatimuksia, että nämä on niin kuin ihan tuulesta temmattuja tai näistä ei tule hyvää. Mutta niin kuin sä sanoit, niin varmasti sit siinä kohtaa pitää niin kuin pystyä perustella varsin hyvin, että ehkä niin kuin sen toimittajasuuteen alussa vielä jopa paremminkin. Pitää perustella. Nimenomaan, että sitten kun se luottamus on saatu, niin sen jälkeen se niin kun perustelu ehkä tulee sen luottamuksen kautta. Jo, että jos toi sanoo noin, niin sitten se on noin. Kyllä. Meillä on tästä yksi hyvä esimerkki, joka on tullut muutaman kerran vastaan, missä on niin hiukasti ruvettu etsimään vaihtoehtoja, että asiakkailla on erilaisia tällaisia palveluita, missä jossain online niin kuin editoidaan ja sitten tallennetaan asioita, ja sitten on muutaman kerran tullut vaatimus, että pitäisi niin kuin Officen dokumentteja pystyä niin kuin hallinnoimaan siinä, tai siis muokkaamaan siinä palvelussa itse ilman, että mitenkään otetaan mukaan niin kuin Microsoftin työkaluja. Ja lisenssejä. Että tavallaan, että rakentaa niin kuin Google Docsi uudestaan, niin siinä me ollaan kovasti ehdotettu sitä niin olevassa olevia vaihtoehtoja kyllä. Se on semmoinen, että ei nyt ruveta ehkä koodaamaan sitä nollasta kuitenkaan uudestaan. Kyllä. Nämä on just, että mikä on järkevää ja mikä ei, niin joskus saattaa ehkä jopa asiakkailla se hiukan sumentua. Ehkä tullaan sitten siihen, niin kuin miten tietyllä tavalla toimittaja pitäisi pystyä asiakasta hallitsemaan tai opastamaan, mutta samalla tavalla asiakas varmaan pitäisi sitten pystyä sitä toimittajaa ansaitsemaan, ei vaan se hallitsemaan. Niin miten sä näet sen, mitä siihen hyvään niin kuin toimittajan hallintaan tai kumppanin hallintaan, niin mitä siihen vaaditaan? Siis niin kuin asiakkaan puolelta? Niin. No tässä taas tietysti ehkä puhun vaan omasta kokemuksesta ja miten mä sitä tiedän. En tiedä, onko se oikein vai väärin, mutta kyllä mä nyt itse aina yritän ja luoda yleensä semmoista hyvää työilmapiiriä, ihan perus tämmöistä, voisiko sanoa, johtamista, että kun tavataan toimittaja ja kumppani, niin kaikilla on heti semmoinen hyvä fiilis ja ettei olla heti niin kuin sormilla osoittelemassa toisia. Että pitää olla se hyvä tunnelma ja tekemisen meininki ja semmoinen mutkaton meininki, että asiat sujuu ilman semmoista erityistä pinnistelyä ja vääntämistä. Ja sitten tosiaan siinä vaiheessa, kun mennään, että jokainen palaverin sana kirjoitetaan paperille ja dokumentoidaan ja tulostetaan ja allekirjoitetaan, niin sitten ehkä ollaan niin kuin kumppanihallinnassa menty kyllä mettää, että jos ei niin kuin luottamus toimi sen vertaa, että voidaan sanaan ikään kuin luottaa ja uskoa. Siinä on paljon psykologista näkökulmaa siihen asiaan. No varmasti näin, ja totta kai siihen sitten vaikuttaa niin kuin ihan siis kemiatkin, että joidenkin kanssa ihmisten kemiat vaan toimii ja niitä on helppo keskustella asioista ja joillakin voi olla haasteita. Mut. En mä ehkä tuohon mitään semmoista erityistä niin kuin
taas osaa sanoa yhtä asiaa, mutta niin. Siihen liittyy paljon psykologiaa ja kemiaa. Kyllä, mutta niin, totta kai tietysti nyt vähän pitää aina toimittaa silleen, tietyllä lailla pitää myös varpaillaan, ettei nyt ihan niin kuin virkamiehisty, mutta se ei pidä olla sitä niin kuin pelkkää ruoskaa, että se pitää olla niin kuin, vähän nyt ehkä kliseitä, mutta niin, kyllä se pitää olla aito kumppanuus, että siitä molemmat kokee hyötyvänsä. Miten sitten näet niin tavallaan asiakkaan näkökulmasta, olet sitten iso tai pieni firma, niin ohjelmistokehityksen eron, että näetkö sinä eroja, että teen ohjelmistokehitystä pikkufirmana tai teen ohjelmistokehitystä isona firmana, niin näetkö näissä kahdessa eroja? No onhan siinä varmasti siis eroja. Mä tosiaan niin en itse ole mitään luokkaa satojen miljoonien eurojen hankkeita vetänyt lähimainkaan, että ehkä itse näen itteni jopa vielä suht pienenä ostajana. Toki tietysti G4S Euroopan laajuisesti tehdään paljon yhteistyötä ja ne projektit on aika merkittäviäkin näin, mutta mutta onhan siellä siis ne perustekniset asiat ja tällaiset, niin nehän on loppujen lopuksi ihan samoja, jos mietitään infraa ja tietoturvaa ja arkkitehtuureita ja tämmöisiä, niin että tehdäänkö jotain softaa 2 ihmiselle vai 2,000, niin samat asiathan siellä loppujen lopuksi pitää hoitaa, jotta se käkätin toimii tuotannossa. Mutta totta kai niin mitä isompi järjestelmä ja mitä isompi ostaja, niin sen monimutkaisemmaksi se menee, että kokonaisuus kasvaa ja mitä isompi kokonaisuus, niin sen hankalampi sitä on johtaa ja sen hankalampi sitä on ymmärtää. Siinä ehkä kans taas aasinsilta tähän ketterän kehittämiseen, että kyllä se varmaan niin ketterän kehittämisen yksi hyvä puoli on nimenomaan tämä, että ei tarvitse sitä isoa elefanttia syödä kerralla, että voidaan niin se palastella järkeviin kokonaisuuksiin, että ihmiset sen ymmärtää ja hahmottaa. Yksi kysymys vielä. Miten kun olet jotain uutta ohjelmistoa aloittamassa kehittämään, niin millä perusteella valitsit toimittajan? Joo, no siis kyllähän siinä totta kai monista eri foorumeista yleensä seuraamalla alaa, niin ehkä erottuu ne jyvät akanoista jo tietyllä tasolla. Puskaradio totta kai soi hyvin paljon, että mitkä yritykset on hyviä ja mitkä ei ehkä niin hyviä. Ja sitten tosiaan niin kuin mainitsin, niin kuuluu yhteen tämmöiseen CIO-foorumiin, missä ei ole jäseninä, ei hyväksytä jäseniksi yhtään IT-toimittajaa. Siellä on hyvin eri liiketoiminta-alueelta tietohallintojohtajia ja siellä hyvin avoimesti sparrataan, kehutaan ja haukutaan toimittajia ja totta kai NDA-alaisia asioita ei puhuta siellä. Se on selvä, mutta niin näin, ja sitten totta kai siinä tarjouskilpailutusvaiheessa ja kun keskustellaan ja tavataan ihmisiä, niin siitähän se tulee sitten se taas ehkä se kemia ja luottamus siihen ja haastattelujen kautta, että onko meillä yhteistä säveltä. Ja kyllä sitten jos on ihan uusi toimittaja, niin itse tykkään ensin, että aloitetaan jollain pienellä pokilla esimerkiksi. Eli harjoitellaan sitä yhteistyötä. Joo, kiitoksia. Okei, kiitos ensinnäkin Pauli. Kiitos, että pääsit meidän vieraaksi tänään ja samoin isot kiitokset aktiivisille isännille Mikalle ja Heikille. Nyt ollaan tultu siihen tilanteeseen, että ensimmäinen webinaari pidetään tiukasti aikataulusta kiinni, eli päätetään tämä ja kaikille osallistujille laitetaan palautekysely. Halutaan tietää, miten seuraavaa kehitetään ja mielellään laittakaa myös niin kuin kehitysehdotuksia siitä, että mitä haluaisitte mahdollisesti kuulla jatkossa. Eli ihan tässä syksyllä tulee jatkoa webinaariin, niin kiitämme kaikkia. Kiitos.